Saatiin iso erä uusia matonkuteita. Nyt löytyy värejä ja laatuja joka lähtöön. Tässä meillä on näitä paaleja, juuri saapuneita. Katsotaan mitä sisältä löytyy. Tässä näkyy kaikenlaisia värejä. Tässä on 330 kiloa paalissa. Mutta parempi, että mennään katsomaan meidän myymälää, miltä siellä näyttää. Ollaan meidän myymälän matonkuden nurkkauksessa ja täältä löytyy matonkuteita joka lähtöön. Ontelokudetta, LP-lankaa ja sitten tätä ihan perustrikokudetta. Nämä soveltuu mattojen kutomiseen, käsitöihin, virkkaukseen, ihan mihin vaan. Tervetuloa ostoksille!